Tervetuloa seuraamaan avaruustutkimuksen vuosikymmenen suurinta seikkailua, ihmisen ensimmäistä matkaa kuun ympäri. Amerikkalainen avaruusalus lähtee puolen tunnin kuluttua Cape Kennedystä mukanaan 3 astronauttia, eversti Frank Borman, Commodore James Lovell ja majori William Anders. Lento kestää vajaa viikon ja vie astronautit, jos hyvin käy, runsaan 100 kilometrin päähän kuun pinnasta. Astronautit kiertävät kuuta jouluaatto keskipäivästä joulupäivän aamuun. Tämän lennon kantoraketti, joka näkyy tuolla taustalla, Saturnus V, se on maailman voimakkain. Sen voimilla ajettaisiin autoa 34 vuotta. Mutta nyt tämä voima käytetään muutamassa minuutissa. Tämä on suurin ja kallein avaruuslento tähän mennessä. Hintalappu runsaat 1 miljardi markkaa. Näemme lennon lähtövalmisteluteitse lähdön värilähetyksenä Cape Kennedystä. Niin, menimme mukaan satelliittilähetykseen, suoraan satelliittilähetykseen Cape Kennedystä. Ja siinä tämä kuva tuli. Roger. S2 ignition. Roger, S2. All engines good.